Teräs tiet, oletteko valmiina? Me aloitamme lähtölaskennan paikoillanne. Valmiit! Go! Ja ryhdikkäästi 50 teräsikaa aaltoihin rintaan ja siellä ensimmäistä soijua kohden suoraan linjaan. Kappaa viimeisenä 6-0 tappiolla hän lähtee tavoittelemaan muuta joukkuetta. Mutta tyylikkäästi mennään kohtaan puoli minuuttia. Uuri tuli ensimmäinen poju sieltä lähestyy. Alkaako kärki kuinka erottua? Meillä on täällä viime vuoden kärkiä sillä lailla paikalla, että Arttu Soininen on puolustamassa mestaruuttaan. Myöskin pronssimies Arttu Toivola, Jouni Leppäsaho, Oskari Westerholm, Keijo Leppänen, Juha Karvonen, Ronald Korjusson, ja Marko Ylikojola Janne Väänäsen ohella, jotka kilpailevat numeroilla 1-10, ovat viime vuonna olleet aika keula tiloilla. Ja nyt yleisöä pyydetään siirtymään tästä rantautumisalueelta pois. Hyvät miehet siellä uivat vakuuttavaa tyyliä. Vähän reilu minuutti on mennyt. Toista poijua kiertää jo kärki. Hyvin letka venyy. Ei näytä, että mitään haavereita olisi vielä tapahtunut. Kärki on mukavasti nipussa, kukaan ei ota sieltä todellista irtiottoa. Ja nyt se, muistakaa, se punainen poiju kierretään myöskin. Ja siitä sitten kohti rantaa. Tullaan tekemään aika hyvä uintiaika, niin kuin todettu, alle 200 metriä on todellisuudessa tämän vuoden uintiaika. Ja näyttää sillä, että Rahtusen yli 2 minuuttiin tämä kärki tuon lenki selvittää. Eli tuota pikkaa on 2 minuuttia kulunut miesten startista. Hyvällä EM-kisa vauhdilla mennään ja 2 minuuttia startista on mennyt. Miehet lähestyvät, siellä on 3-4 nuimarin keula, 2 tulee aivan rintarinna, kohta nähdään millä asennolla miesten yleinen sarja lähtee sitten tosiaan niin kuin pyörälenkille. Ja reilu 30 minuuttia on aikaa veteraanisikojen lähtöön. Ja liette kärkiin nousee Ranta Aklamea. Siellä tulee hyvävoimaisia rynnikkään näköistä kilpailijaa. 3-4 kaveria on aivan nipusta. Tuosta ei syntynyt vielä mitään ratkaisevaa eroa. Ja pidetään väylät vapaana. Ja veteraanisijat, 15 sekuntia aikaa starttiin. Samaan aikaan kun miehiä nousee yleisarjan, miehiä veteraanit valmistautuvat. Paikoillanne, veteraanit, oletteko valmiit? Ja ryhdikkäästi hyvällä otteella myöskin tavoittelemaan teräsikä titteliä ja mainittaa kunniaa. Ja naiset ovat valmiina aplodeja näille miehille, jotka nousevat vedestä ylös. Loistavaa, hyvä! Hyvä! Loistava voimallinen näköisenä. Mistään ei tuntu pyörä. Siellä odottelee jo kuumana. Ja varovasti mennään, että ja niitä on kiihdytys ja loistava kiihdytys. Jopa oman varustuskustin onnistuminen. Ja tästä on näitä vankoja hyviä juttuja, kuinka saa aikaa kulmaa tähän vaihtoon, josta haluaa sillä kuluttaa. Kohta on yleisösarja startista kulunut 4 minuuttia. Eli alle 4 minuutin ovat uineet juuri nämä, jotka tällä hetkellä rantaa nousevat. Nyt on 4 minuuttia täynnä ja näin ollen naisilla tasa 2 minuuttia lähtöön. Yleisen sarjan kärki on toisen soijun luona ja sieltä tullaan todella lujaa. Niin kuin tiedämme, niin arjen veteraanien kärki toisen soijun luonella. Veteraanit tulevat kuulla aika tiukasti tuon yleisen sarjan kellon perässä oluenjuontiin. Eli pyöräilyosuudella on kova susina tässä, kun nämä 100 miestä yhtä aikaa tuolla Vantaa asfalttia laittavat ruulalle, mitä erilaisimmilla pyörillään. Ja hyvältä näyttää tilanne.
viimeisiä yleisösarjan miehiä Kakan tehdessä hyvää tyyliä. Siellä nousee rantaan. Naisilla minuutti aikaa starttiin. Ja niin kuin tiedätte, tyyli on tärkeintä. Pidetään hauskaa, uidaan nopeasti ja noustaa siellä ylös pyöräilyn ja juoksun jälkeen virkistävää olutta kohden. Aplodit Kakalle, joka tekee hyvän uintisuorituksen. Hän on huomattavasti parempi uimari kuin voisi arvatakaan. Ja Bradmurski ei ole mieheltä terävintä iskukykyä mihinkään vienyt. Ja nyt on hyvää sutinaa päällä. Täällä on veteraanien kärkiporukkaa jo menossa hyvää vauhtia kohti pyöräilyä. Naisilla 15 sekuntia starttiin. Eli saamme hyvän kyydin myös tytöille. Naiset, oletteko valmiisti paikoillanne? Ja valmiit ja matkaan! Pakloanin nimelle! Jälleen kerran iso juttu naisia, jotka uhka rohkeasti tähdyä tavoittelemaan terastikatitteliä, jotta on kadehdittava ja vaativa arvonimi. Sitä ei aivan kevyesti saada. Ja nämä nimetkin ansaitsevat kyllä kannustuksen ja aplodin koko kisamatkan.